Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja suureen hernekeittovertailuun. Tänään on vuorossa kymppi palvihernekeitto. Lupaa täyden kympin makua ja ravintosisältöä 56 kaloria. Se ei ole paljon 100 grammassa ja suolaa 0,7. Ja tämä on nyt sitten niin kuin kymppi Akaan tehtaan tuotanto. Että tämä ei ole käsittääkseni nyt sitten siellä jalostajan soppatykissä tehtyä, että tämä kymppi on ilmeisesti ainoa näistä suomalaisista hernekeitoista, jota ei tehdä siellä jalostajalla. Ja tässä on vettä herneitä, sianlihan valmistetta on 5%, eli kun vertaa esimerkiksi siihen Kivikylän palvarihernekeittoon, siinä oli jotain 15, niin tässä on niin vähemmän. Sian liha tässä on kyllä 5%, eli 10% yhteensä. Sisältää pientä määriä vehnää, ruista, ohraa tai kauraa, eli tämä on terveellinen. Ja tässä kattilassa 1,5 vettä. Mausta halutessasi sinapilla, yrteillä tai hienonnutella sipulilla. No, me ei mausteta tänään niillä, vaan kokeillaan tähän hernekeittoon ihan erilaisia juttuja. Ja mä oon tehnyt tonne pohjaan ton puhallusreijan valmiiksi ja minä aukasen tämän ja sitten minä täällä keittopisteellä sen keittelen, niin palataanpa siinä vaiheessa, kun ollaan tuolla pöydässä. No niin, nyt ollaan sitten hernekeiton äärelle ja tää näyttää kuumentamisen ja veden lisäyksen jälkeen niin aika lailla samalta kuin kaikki muutkin hernekeitot tähän mennessä, että ulkonäön perusteella niin kuin ei hirveitä arvioita voi tehdä, mutta näyttää siltä, että tässä on kumminkin niin kuin lihaakin näkyvissä, eli sitähän ei kaikissa näe, ja tämä on höyryävän kuuma ja toden totta, täällä on aika isojakin lihaklönttejä. Eihän tämä nyt ollenkaan näytä huonolta, että tämä on, ei ole ehkä niin juokseva kuin joku muu herneke. Tämä on aika tanakkaa noilla ohjilla, ilman sinappiakin. Nythän tässä ei ole vielä sinappia laitettu. Niin maistetaan nyt ensi puraisu tästä keitosta. Joo, nyt täytyy sanoa, että tämä on semmoista perushernekeiton makusta. Ei mitenkään poikkea, niin kuin, sanoisinko, että suolaa jopa niin kuin, ehkä aavistuksen kaipaisi lisää ja ehkä vähän muitakin mausteita. Tämä on vähän pliisun makusta, kun on muistoissa se on se viime viikon ruotsalainen hernekeitto, joka oli tosi hyvää. Siihen verrattuna tämä ei tämä pärjää. Eikä tämä pärjää sille Kivikylän palvarin hernekeitolle, että tässä on kyllä tätä lihaa näkyvissä, mutta se ei juuri kyllä maistu tässä. Ei tule semmoista palvikinkun tunnetta tai semmoista savunmakua. Ei. Laitetaan sinappia ja katsotaan, mitä se sitten sanoo. Mä arvioisin kyllä, että tämä hernekeitto jää sinne 7 pisteeseen. Tuntuu vähän siltä, että tästä ei niin kuin enempää oikein voi antaa. Se on kyllä lihaa on. Tuolla on näitä lihan kappaleita, mutta nyt kun laittoi sinappia, niin heti parani. Tämä on perushernekeitto. Ei nouse niin kuin sellaisen perushernekeiton yli varsinaisesti. Laitetaan vähän lisää ja tuunataan tätä noin. Ja pistetään vähän sinappia vielä, kun lisättiin keittoon. Noin. Oho, tuonne meni tuollainen sinappi. Kuivannut nokaren, mutta tänään sitten tuunataan tämä hernekeitto niin kuin ananaksella. Tätä oli joku ehdottanut, että jos pizzaa voi laittaa, niin miksei sitten hernekeittoonkin. Niin katsotaan, mitä sanoo hernekeitto ananaksesta. Tämä itse suhtaudun tähän vähän epäillen. Kokeillaan nyt sitten. Sinne sekoitetaan ananakset. Mä luulen, että siitä tulee vähän semmoista makeutta tähän ja
en välttämättä usko, että tämä on mitenkään hirveän hyvä välttämättä, mutta maistetaan. Eipä tämä ananas kyllä tässä nyt maistu silleen hirveän paljon. Se antoi siihen purutuntumaan. Nämä ananaspalat niin kuin joutuu pureskelemaan tuolla. Ei huonona ainakaan. Sanotaanko näin, että ananasta voi laittaa hernekeittoon, mutta ei hernekeittoon tarvitse ananasta laittaa. En mä lähde siihen, että mä niin kuin jatkuvasti laitan ananasta tulevaisuudessa hernekeittoon, jos syön. Jos on niin kuin ananaspurkin jämä jostain jäänyt ananasta vähän, niin ja hernekeittoon, niin kyllähän se voi hernekeittoon laittaa. Luulin, että se toisi makeutta tähän, mutta ei tää sen makemmaksi muuttunut kyllä, että tää säilytti hernekeiton maun, siihen tuli vaan lisää tommonen ananaksen purutuntuma, ja kyllähän se ananas vähän sieltä tirskahtaa sitä ananasmehua, kun sitä purasee, mutta vähän sama kokemus kuin pizzassa. Kyllä se sopii siihen, ei oo pakko laittaa. Joo, mutta nyt otetaan sitten vähän uutta tuuninkia tosta, otetaan vähän hernekeittoa tuohon. Meidän astia ei oteta paljon, nimittäin joku pyysi, että pitäisi savupaprika testata. Tämä on Urpon suosikkimausta ja tätä mä en ole vielä muistaakseni testannut, niin laitetaan vähän sinne. Tuolla lailla, noin. Ja pistetään sinne vähän myös sinappia, koska sinappi kuuluu olennaisena osana, noin. Ja sitten maistetaan. Meidän savupaprikahan heti rupesi tuoksumaan tässä, että katsotaan, mitä tämä sanoo. Nyt se on sekoitettu sinne ja katsotaan, miten savupaprika toimii hernekeitossa. Tähän tuli nyt sitä äsken kaipaamani savun makua vähän. No, en mä lähtisi hernekeittoon laittaa savupaprikaa. Se muuttaa tätä makua vähän semmoiseen ei-toivottuun suuntaan. Ja toi savupaprika meidän sen noihin liha ja muihin. Joo. Savupaprikalle, niin sitä ei jatketa. Hernekeitto on sotketa. Ja sitten on vielä yksi tuota, niin sieltä katsoja ehdotti. Ja tämä on aika erikoinen. Ei olisi tullut itselle kyllä ihan heti mieleen. Mutta kokeillaan nyt, pistetään vähän tilkka sinappia sinne noin. Ja tämä, niin sinappikurkkusalaattia. Kuka olisi uskonut, että tämmöistäkin pyydetään laittamaan hernekeittoon? En minä ainakaan. Mutta laitetaan sitä nyt tommonen hyvä määrä sinne. Noin. Ja katsotaan mitä sanotaan nyt tästä sotkusta. Huhhuh, näyttää aavemaiselta suorastaan. Ja maistetaan. Nyt on erikoinen maku. Tähän tuli rakennetta lisää ja tämä maistuu nyt niin kuin semmoiselle erittäin miedolle sinappikurkkusalaatille. Ja ei sovi sinappikurkkusalaatti hernekeittoon. Se tuli nyt todistettua ja tämän päivän tuunnauksista niin oli paras oli tämä ananas. Ja laitetaan loput keitot tänne ja tämä me syödään pelkästään sinapin kanssa. Ei sotketa edes ananasta tähän, koska ei se nyt niin hyvä ollut, että sitä tarvitsisi. Niin. Semmoinen oli tämän päivän tuunaushetki ja hernekeitto. Eli 10 hernekeitto oli kyseessä ja 7 pistettä sille annettiin ja testattiin ananas ja savupaprika ja sinappikurkkusalaatti. Ensi viikolla on uudet tuunaukset hernekeiton suhteen ja vuorossa onkin todella mielenkiintoinen. Mä vähän odotan sitä oikein innokkaasti, nimittäin aika moni on sanonut, että sitä ainesosaa pystyy laittamaan mihin tahansa ja se parantaa makua.
katsotaan, että toimiiko se hernekeiton kanssa. Mutta jaa videota, tykkää, syö hernekeittoa, ei muuta kuin heippa!